No niin, ja oikein hyvää iltaa taas uuden jakson. Nää ei ole jaksoja. Uuden videon pariin. Ei nää kai ole jaksoja. Ei näitä voi laskella jaksoiksi. Olko, <lipäät> olkoon miten on. Ja ihan sama. Kuitenkin siis uuden videon pariin. Hyvää iltaa. Tänään menemme katsomaan, että olisiko meille jotain uutta, hienoa, jännää, Upeita tullut tänne videopeliin, mistä me niin paljon tykkäämme enemmän tai vähemmän. Tänne on vissiin tullut mega match up, jos en ihan väärässä lumistisi, että tätä ei ole aikaisemmin ollut, mutta tämä on kyllä mun mielestä aika tyylsä tehdä, mutta jos haluaa ilmaisen rare mega niin antaa palaa vaan. Ja muuta täällä ei sitten näytä olevankaan, ei ole milestoneissakaan. Mun mielestä olisi siistiä, jos ei laittaisi tänne jotain, jotain, ihan, ihan mitä vaan, siis vaikka jotain niin kuin MLS Code Foundations 3 tai EFS championship squad for this year, niin vielä kolmannet näistä, niin missä olisi vaikka jotain, jotain totslappuja, mitä voisi grindata, mutta tämäkin, niin tämä Milestone, siis mun mielestä tämä Milestone-juttu oli ihan älyttömän hyvä idea ajalta, mutta tästä ei ole vaan ollut kuin yhtään mitään hyötyä, niin kuin viime vuonna eikä tässä pelissä, koska tänne ei vaan tule yhtään mitään, mitä kannattaisi tehdä, mutta mennään katsomaan Squad Building Challenge, että onko täällä meille tänään tullut yhtään mitään. Ja näyttää vähän siltä, että ei olekaan uusia pelaajia SP-siitä tullut. Mutta täällä on uusi Community Tots Challenge, missä saa Premium Gold Players Packin. Eli mä oon tottunut itse asiassa antamaan tälle lempinimen, niin että Kama packin, koska tästä saa kamaa klubiin ja sitten tästä saa vielä kamat myöskin yleensä johonkin 80 plus pikkiin suunnilleen. Joten mä tykkään näistä paketeista ainakin. Ja 86 Double Upgrade. Huhu, täältä täält voisi sitten kovia totseja ainakin tulla. Paljon tämmönen kustantaa. Ehkä tässä voisi tässä tehdä jo 86 kuori. Joo, ei. Joo, ei. Ä ä, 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 Mä tiedän, että siellä on jotain totseja. ja muutama efl totse saatavilla, mutta 286, tai 286 kuori. 86 pelaajan takia mä en todellakaan aio laittaa 86 kuodia tohon noin. Ei ole vaan mitään ideaa. Ja sit täällä on Attacker Icon Upgrade. Siis vaihda skuadi, niin saa Mid, Prime tai Moments hyökkäjän. Siis nyt on niinku semmoinen SBC, että nyt on kyllä niinku niin, niin iso mahdollisuus saada jotain ihan käsittämättömän hyvää. Mutta sitten on taas mahdollisuus saada jotain aivan käsittämättömän huonoa. <laughs> ja nyt on hyvin mielenkiintoista nähdä, että miten EA on hinnoitellut tämän 84, 85, 86 ja 87. Nyt täytyy kun sanoa, että tää on kyllä, siis täällä SBC on niin iso riski kuin joku voi olla. Siis tää, tää tulee maksamaan niin kuin jonkun äh, 5, 6, 700 k, mitähän mä sanoisin, 500 k ehkä suunnilleen. 600 k. Ja siis niin huhu. Siis täältä voi saada just jonkun Mid Overmarsin tai, tai mitkä ne pelipaikat siinä oli, laskettiinko kämit siihen. Tässä ei ole kämejä, mutta siellä on aika monta hyvää kämiä. Siis täältä voi saada vaikka mitä huonoa, mutta vaikka mitä hyvää. Van Nistelrooy, äh, Kluivert, Van Basten, mitä näitä nyt on, näitä ihan, ihan älyttömän huonoja. Ian Rush. mutta sitten sieltä tietenkin on nämä Ronaldinho, Ronaldo, Cruyff, kaikki nämä. Siis täältä voi saada jotain aivan mahtavaa ja sitten taas jotain aivan kammottavaa. Ja myöskin se, että kun hyviä ikonipaketit on ainakin omalta osalta ollut tänä vuonna, niin itellä tulisi just se Mid Van Nistelrooy sieltä tai Mid Vier, ei Vier, vaan Vieri tai Insagi tai jotain tämmösiä. Siis aivan, aivan niin kuin, täytyy kyllä olla todellinen hullu mies, jos tän aikoo tehdä. Tuliko tänne mitään muuta? Ei näköjään. Ja siis omasta mielestä on kyllä todella, siis tämä Attacker Icon Upgrade, tämä on todella mielenkiintoinen tänään. Mutta mun mielestä tämä 86 double upgrade, mun mielestä tämä 86 hinta on vaan aivan liikaa tästä. Ei mun mielestä ole mitään ideaa. Siis 85 jos olisi ollut silleen, hmm, no, I guess, ihan ok. Mutta niin kuin, ei, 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 niin kuin, ei. Ei voi muuta sanoa, kuin, en, en, edes tiedä, mitä sanoa. <köh> Mutta sanokaa, että jos te ei tehdä ja mä haluan kuulla, että jos te olette avannut tämän, että mitä te saitte siitä, koska jos sieltä sitten kaikki alkaa kommentoimaan, että mä sain tämän totsin ja mä sain tämän totsin ja Mä sain kaksi TOTSia samasta ja tälleen, niin sitten mä ehkä saatan itsekin tehdä sen, mutta ainakin tälleen, niinku to tavalla, niin mä en todellakaan aio tehdä tuota SBCtä. Huhhuh. Mutta, tosiaan, siinä alkoi olla taas tämän päivän video, ja jos TOTS-kontentti kiinnostaa miltä joka päivä, tai aikalla joka päivä, koska totsin aikaan tulee kaiken näköistä, niin voi sen kanavan ihmeessä tilailla, jos siltä tuntuu. Kaikki on täysin vapaaehtoista. Mutta tässä oli tämä video. Kiitos katsomisesta ja hei hei!